Olemme täällä Malmin lentokentän vieressä ja Helsinki City Airport. Olemme kohta menossa katsomaan lentokoneita ja lentokone tuonne sisälle lentoasemalle ja kiertämme sulkoa siitä ja nautitaan tästä tunnelmasta vielä kun voi. Et tosi harmi, että tää nyt on näitä viimeisiä niinku, että ennen kuin asuntoja aletaan rakentamaan, että toivottavasti nyt vielä kaupunki päättää miettii. Tää on vanha paloasema, 1976 vuodelta vanha paloasema, että edelleen hyvässä käytössä, mutta tää on nyt palokunnan ja ambulanssi työpaikkana, mutta jos tänne puretaan, tulee asuntoja, koulu ja päiväkoti, vanhusten talo, niin tää sit kyllä ikävä kyllä lähtee. Että näiden työpaikka on vaarassa. Ja kuten äsken näimme, lentokone tuli lennoltaan takaisin Malmin varikolle. Eli lentokone, oma lentokone parkkiin, ei tuonne lentokoneen halliin. Niin lennonjohto ei enää ole täällä Malmilla. Että täällä toimii vapaaehtoisvoimia ihmisiä, ketkä tekee täällä niinku töitä näitä eteen, että näin niinku lentää. Mutta tää on tällaista vapaaehtoista, niinku, vapaaehtoisia ihmisiä töissä. Eli DS3 vanha rouva näkyy, matkustajan lentokone näkyy tuossa taustalla. Tämä vanha kone on kotoisin Vaasasta ja lentää joka kesä Vaasasta tänne kotikentälleen Malmille. Tämä kone on todella vanha, 76-vuotias vanha rouva toisen maailmansodan ajalta. Kuljetaan vanhoja pommeja ja vanhoja kaikkia näitä maailman näitä pommitusihmisiä kyydissään ja sit se on muutettu aikanaan matkustajakoneeksi. Minä olen siis Malmin lentokenttää perustettu vuonna 1937 ja valmistettu olympialaisia varten 1952. Tää on niinku Malmin kenttään perintö, niinku perintökohde ja kaikki niinku rakastama kohde. Että täällä käy tosi paljon niin koulussa ja kesälomalla katsomassa koneita ja ihastelemassa meidän vanhaa rouvaa. Siis Malmin lentokenttä täytti vähän aikaa sitten 80 vuotta. Täällä on joka vuosi järjestetty iso lentonäytös eli Malmin Air Show. Air Show on järjestetty joka vuosi ja täällä on ollut tuhansia ihmisiä katsomassa Air Showta ja on ollut tosi iso menestys. Malmin rajavartiolaitos ja Malmin lennonjohto eli Finavia on poistunut Malmilta 2015-16 asuntojen rakentamisen tieltä, koska heille nyt ilmoitettiin tästä, että Malmin kenttä tullaan purkamaan ja puremaan, että tänne aletaan rakentaa kouluja ja asuntoja. Ja että tämä vanha lentokoneen hangar, eli lentokonehalli ei ole enää koneiden käytössä, vaan tänne tullaan järjestämään näyttelyjä, messuja, autotapahtumia. Ja yksi TV-jakso jäi erityisesti mieleen, Suomi Love-jaksosta, joka kuvattiin täällä Malmin lentokonehallissa. Täällä oli yksi kahdeksasluokkalainen tyttö hänen koulu- tai luokkakaverinsa kanssa. Ja sitten kun heille kerrottiin tämä tilanne, mikä tämä Malmin lentokentällä on, niin sitten kun kuvattiin, kun tyttö näki, että tai hänelle kerrottiin ja näki, että kun täällä ei ole enää lentokoneita ja sitten tyttö niin purskahti itku, kun kuuli, että lentokonehalli, tämä lentoasema puretaan ja että tytöllä kävi tunteet kuumana ja niin kuin oli todella pettynyt surullinen, kun kuuli, että tämä niin kuin lopetetaan. Ja sitten täällähän järjestettiin viime vuonna talvella enduro eli moottoripyörin osakilpailu. Ja sitten myös rallin osakilpailu järjestettiin täällä Malmin lentokentällä. Kävin katsomassa rallit ja sekä endurokilpailu. Ja se rallihan televisioitiin TV2 ja MTV3 kanavalle ja pääsin televisioon. Oli todella hienoa, että näitä pitäisi järjestää joka vuosi nyt kun vaan vielä voidaan. Et päättäjät miettikää. DS3 vanha museo hotelli, DS3 lentokoneiden vanha matkustaja lentokone, vanha rouva täyttää 77 vuotta ensi vuonna. Toivottavasti täällä pidetään ne juhlat, mutta katsotaan miten sitten kyllä käy. Että täällä on alettu jo puita, traktorifirmaa tuli tänne alkanut kaatamaan jo puita ja täällä on alkanut jo asuntoja näkymään, että näyttää metsä, pitkä metsä takaa, alkanut niinku puita kaatumaan ja kämppä alkaa näkymään. Ja
Joo, toi keltainen talo kyllä saa hieno näkymä, mutta mun mielestä toi ei ole laillista touhua. Jos vaikka onkin niin epäreilu meitä kohtaa. Jotain kentä kohtaa epäreilua meitä kohtaa, niin kuin, että mun mielestä ne ei saisi kaataa noita puita, että kämpät näkyisi tänne saakkaan. Mun mielestä on epälaillista. Mutta jos teillä on laillinen lupa tähän, niin näyttäkää paperit, se olisi tosi hyvä. Kiitos. Täällä on vietetty näitä kiinnitystapahtuma-ajoja, sitten on juhlittu DS3 synttärijuhlia. Sitten täällä on juhlittu näitä kihlaa. No siis täällä on vietetty aika isoja juhlia ja näitä DS3 synttärijuhlia on vietetty ja täällä on vietetty näitä elokuva, DS3 elokuvajuhlia ja esihistoria elokuvajuhlia juhlittu. Ja no sit tässä on näitä palomiehiä, uusia tulevia palomiehiä kastettu, tässä uihkussa uitettu. Tervetulijaisi niinku juhla ollut niin, että täällä on heitetty tähän altaan se uimaa. Ja, eli kastettu, ne kastajaisjuhliakin on täällä vietetty ja täällä on niinku suuret hienot perinteet on ollut. Et jästä aika kun juttu häviää, niin joo, eli siis tänne jää, tämä torni jää, eli tämä lentotorni jää tänne, mutta kaikki muu häviää. Kuvataan nyt. Jumala, nyt kuvataan. Jumala. Pidä tuolla vähän. Joo, eli Malmikenttä avattu vuonna 1937. Hitler on aikoinaan laskeutunut pienlentokoneella Malmille. Malmikenttä täytti tänä vuonna 80 vuotta ja vuokrasopimus jatkuu 2019 kevääseen loppuun asti. Kentälle halutaan jatkosopimus, koska kentälle ruvetaan rakentamaan, koska Helsingin kaupunki ja kaupungin päättäjät haluavat Malmikentälle asuntoja 25 000 asukkaalle, vaikka Malmin asukkaat vastustavat. Ja Helsingin kaupunki ja kaupungin päättäjät haluavat rakentaa kentälle biovoimalaitosta. Malmikentästä halutaan tehdä uusi Helsingin kaupungin osa vuonna 2022. Malmilla on myös suosittu ulkoilureitti. Kiitos.